беде, то есть я же кто делает pöytä numero 5. Valkeella Avunäki Ani. Avunäki. Havis. Joo, missä? Hyvä. Mustilla. Kokin Arte. Pöytä numero 6. Valkeella Tevenkov Vladislav. Mustilla Kuzminchev Artem. Sitten pöytä numero 7. Eto Junior Ina Dagna. Mustilla Dorofeev Vladislav. Pöytä numero 8. Porilainen Toivo. Ja tässäkin anteeksi, Arin moment pasaa. Это быстрый шаг.